olisikohan emo tuolla, kun heti alkoi metakka tulemaan, kun tässä käveli. Tuolla lopsii nimittäin jossain tota tää poikanen. Jossain tässä se meni. Tuollahan se menee pusikossa. Siellä menee. Rapina vaan käy. Ja tuolla tosissaan niin rupee metakka kun kävelee. No. Niitähän on siellä vittu kaksin kappaleen. Puussa. Ei näkynyt alkuun kuin toinen. No, jospa toi yksi sitten pärjäilis tossa kuitenkin. Jospa se yksi pärjäilis. Yksi on jäänyt auton alle tuolla jo. Tuolla päin. Oli, kun tänään lähdin kaupunkiin, niin oli. Tiellä raato. Valitettavasti. Tarkkaillaan tilannetta. Kai ne siitä sitten häviää ennen pitkään. Täällä alkaa kesän ensimmäiset titikat saatana jo kiusaamaan. Kuppaa persettä.